sijoitus olisi pitänyt saada yksimielisesti. Mutta mennään tekemään pari palloa lisää nyt. Voidaan lähetellä, tää on aika hauskaa. Kyllä. Onneksi niitä on printattuna ja palloja ja kaasua riittää vaikka koko päiväksi. Että tuolla budjettiriihessä ei nyt vaalilupauksia pystytä pitämään? Sehän johtuu siitä, että koko hallitus yhteistuumin on päättänyt, että ainoa vallitseva budjettilinja on säästäminen ja kuristaminen ja siitä ei saa poiketa. Ja sen sijaan, että ihan oikeasti mietittäisiin minkälaisia vaihtoehtoja, kaikki laulavat samaa laulua ja virttä yhdessä kuorossa. Myöhemmin sitten koko hallitus haukkuu tämän ratkaisun. Kukaan ei ole siihen tyytyväinen, mitään ei oikeastaan ole saavutettu, koska ne muut estivät. Siitä huolimatta, että siellä on lukuisia vaalitavoitteita, joita on tukenut useampia kuin yksi tai kaksi puoluetta. Eli tällöin pienellä liittoutumisella voitaisiin myös ajaa hyvin helposti läpi erilaisia ratkaisuja, mutta siihen ei ole poliittista tahtoa. Onko Sandbergilla parempia ideoita, mitä budjettiriihessä pitäisi tehdä? Tällä hetkellä budjettiriihen pitäisi todellakin tehdä sitä elvytystä, mistä on puhuttu. Siinä olen samaa mieltä muun muassa demareiden kanssa, että sitä pitäisi tehdä. Toisin kuin demarit, minä en ole tuolla budjettiriihessä siitä päättämässä. En pysty tästä kadulta suoraan elvyttämään, he pystyisivät. Eli laitetaan lisää rahaa esimerkiksi juuri sinne perusterveyspalveluihin ja muihin, koska silloin me säästetään ihan oikeasti ja ihmisten elämänlaatu paranee. Jatkoseuraamukset ovat vähemmän vakavia ja sieltä tulee huomattavat säästöt jopa tässä taloustilanteessa. Tuppas Topi sanomaan, mitkä laitetaan vielä. Olisiko tuo jokaisen ihmisen asema? Tämä on tietenkin kaikille riittävä toimeentulo eläkkeellä. Miten paljon sitä rahaa sinne pitäisi olla? Ja meillähän tulee kauheasti velkaa noin muutenkin. No ihan ilman velanottoakin tässä budjettitilanteessa olisi ollut hyvin helppo ottaa vähän muutama 100 miljoonaa lisää rahaa köyhille. Olisi peruttu tämä yritysten verotuksen kevennys, joka nyt maksoi meille lähes 300 miljoonaa. Sieltä olisi välittömästi saatu yhteisöveron kevennyksestä hyvin näppärästi rahaa köyhille. Ei olisi maksanut mitään, päätöstä ei ole vielä viety läpi, joten se oli täysin avoinna tämä kysymys. Niin, eli se voisi hallitus voisi halutessaan perua sen vielä vaikka tänään, niinkö? Aivan, vaikka nyt tuolla sisällä voisi vielä joku nostaa kätensä ja sanoa, että hei, minä tulin katuma päälle, nyt neuvottelut uusiksi ja täältä ei lähdetä ennen kuin tämä asia on ratkaistu. Mitä kun käsittelee? Panostamme terveydenhuoltoon vihreät. Olisiko tämä teistä sellainen pallokyyli ansaitseva lausahdus? Onko toteutunut? Joku vasemmistoliittokin, sehän on hallituksessa, siellä on vaan niinku pari ministeriä, että eihän sillä ole kovin merkittävää mahdollisuutta tuolla tavalla vaikuttaa, vaikka se sanoisi, niin ei se menisi läpi se hänen vasemmistoliittolaisten vaatimus. Se on ihan totta, ei vasemmistoliitto sitä yksin saa, mutta vasemmistoliitto voi liittoutua tässä kysymyksessä. Demarit ja vihreät ovat näyttäneet vihreää valoa tällaisille ratkaisulle, että he kannattaisivat näitä, jos niihin ryhdyttäisiin. Nyt on kyse siitä, että olisi pitänyt ja pitäisi ryhtyä asialle. Vasemmista politiikkaa voi ihan oikeasti tehdä. Se on tahdon asia. Kiitos. Se on hauska kotona aina kertoa, mitä äidin päivään on tänään kuulunut työpäivään. Että ei tarvi. Kyllä ne pysyy. Luota tekniikkaa. Se on testattu jo yhden hallituksellisen verran. Ja sinne menee. Yksinhuoltajien lisätuki, RKP, hei hei!